SPU-saunasatu on 30 mm paksu alumiinipaperipintainen ympäritäyspontattu eristelevy saunan eristämiseen. Saunasadun asentaminen on helppoa ja tehokasta. Saunasatu on kooltaan 600 x 1200 mm ja sitä on helppo käsitellä ahtaissakin tiloissa. Saunasadun asentamisessa tarvitset vain mattopuukon, kiinnikkeitä, aluslevyjä, polyuretaanivaahtoa saumavaahdoksi sekä alumiiniteippiä levyjen saumojen teippaamiseen. Eristelevyn alareunan laatoittaminen edellyttää lisäksi vesieristeen sekä vahvikekankaan. Eiköhän aloiteta. Ensimmäinen levy asennetaan suoraan lattiasta alkaen urospontti alaspäin. Ennen levyn asentamista urospontti leikataan mattopuukolla pois. Levy tulisi asentaa seinään siten, että levyn kooditeksti jää näkyviin saunatilaan päin. Tällä varmistetaan, että laatoitettaessa saunasadun alareuna eristelevystä irrotettava alumiinipaperi lähtee helposti irti. Lattian rajaan tulevan eristelevyn alle sekä levyn ja seinän väliseen pystysaumaan pursotetaan saumavaahto ennen levyn asentamista paikalleen. Ensimmäinen levy painetaan vasten sauma-alueelle pursotettua saumavaahtoa ja kiinnitetään seinään mekaanisesti. Kiinnikkeiden määräksi riittää hyvin 2 kiinnikettä levyä kohden. Kiinnikkeet valitaan taustana olevan seinämateriaalin mukaan. Mikäli saunan runko on tehty kivestä, kiinnikkeeksi soveltuvat erilaiset lyöntitulpat ja pikanaulat. Mikäli kyseessä on puurunko, kiinnikkeiksi käyvät hyvin yleisimmät puuruuvit. Kivirakenteeseen kiinnittäminen edellyttää aina esireiän poraamista saunasadun läpi. Eristelevyjen asentaminen on helppoa ja joutuisaa myös ahtaissa tiloissa. Mekaaninen kiinnitys sekä jokaiseen vaaka- ja pystysaumaan pursotettava saumavaahto takaa eristeen tiukan kiinnittymisen seinään. Saunasatua on helppo työstää. Oikean levykoon mittaamisen jälkeen levy leikataan mattopuukolla sopivan kokoiseksi ja asennetaan paikalleen. Saunasadun asentamisessa tulee muistaa, että jokainen eristelevyn sauma tulee vaahdottaa saumavaahdolla. Vaahdon määräksi riittää hyvin eristelevyn naaraspontin täyttävä vaahto. Saunasadun asennuksessa tulee huolehtia, että levyn ponttisauma on tiiviisti kiinni ennen kiinnikkeiden asentamista. Risteävän seinälinjan eristäminen aloitetaan samalla tavoin kuin eristystyön alussa. Lattialle ja pystysaumaan pursotetaan saumavaahto ennen levyn asentamista. Saunaan mahdollisesti tulevien sähkörasioiden ja ilmanvaihtohormien edellyttämät varaukset on helppo tehdä saunasatulevyyn. Rasian tai hormin paikka mitataan. Varauksen paikka merkitään levyyn, levystä leikataan puukolla aukkovarausta kauttaaltaan noin 20 mm suurempi pala pois ja levy kiinnitetään normaaliin tapaan. Varsinaista rasiaa tai hormia suuremman varauksen tekeminen mahdollistaa läpiviennin oikeaoppisen tiivistämisen saumavaahdolla ja teippaamalla. Kun työn alkuun on päässyt, työ etenee lähes itsekseen. Koneellisella ilmanvaihdolla varustetuissa rakennuksissa osa saunan ilmanvaihtokanavista asennetaan usein saunan seinän paneeliverhouksen taakse. Saunasadun asentaminen ilmanvaihtokanavan ympärille on helppoa. Kanavan paikka mitataan ja saunasadusta leikataan sopivan kokoiset palat kanavan ympärille.
Eristelevyjen asentamisen yhteydessä tulee muistaa saumavaahdon tärkeys jokaisessa saumassa, myös niissä saumoissa, jotka ovat vasten ilmanvaihtokanavaa. Varsinaista kanavaa ei tarvitse erikseen eristää, eikä sen eristämättä jättäminen vaikuta koko saunan lämpötalouteen millään tavalla merkittävästi. Saunan alaslaskettu katto on myös hyvä eristää saunasadulla. Alaslasketun katon runko on miltei poikkeuksetta puuta, ja saunasadun kiinnittämiseen riittää tällöin tavalliset puuruuvit. Ruuvien yhteydessä on hyvä käyttää aluslevyjä, joilla helpotetaan levyn kiinnittymistä kattoon. Myös kattoa eristettäessä tulee muistaa saumavaahdon tärkeys kaikissa saumoissa. Alaslasketun katon eristämisessä seinän ja katon välinen sauma on työteknisesti helpompi vaahdottaa vasta siinä vaiheessa, kun levyt on kiinnitetty kattoon. Kun katon levyt on asennettu, myös ilmanvaihtohormien ja kanavien paikat tulee tiivistää saumavaahdolla. Koska tiiveyden merkitys on suuri, myös mahdollisten sähköjohtojen reiät tulee tiivistää huolellisesti. Sähköjohdoille tehtävien varausten poraamisessa tulee muistaa, että reiän tulee aina olla varsinaista tarvettaan suurempi, jotta riittävä tiivistäminen saumavaahdolla on mahdollista. Kun kaikki levyt on asennettu, levyn saumoista, ilmanvaihtoputken ja sähkörasioiden ympäriltä sekä mahdollisista muista varauksista ylipursunut saumavaahto leikataan pois. Työvälineeksi riittää ohutteräinen mattopuukko. Kun ylipursunut vaahto on leikattu pois, kaikki saumat teipataan alumiiniteipillä. Myös läpivientien saumaukset ja kiinnikkeiden kannat teipataan alumiiniteipillä. Nurkissa sekä erilaisten aukkovarausten ympärillä alumiiniteipin kiinnittäminen on työteknisesti helpointa tehdä pienissä pätkissä. Tällöin tulee varmistaa, että kiinnitettävät alumiiniteipin pätkät kiinnittyvät riittävästi toistensa päälle. Mikäli saunan lauteiden runko suunnitellaan tukeutumaan saunan seiniin, lauteiden tukipuiden kohdalta leikataan seinän eristekerroksesta hieman tukipuuta suurempi eristepala pois ja lauteiden tukipuu kiinnitetään tiukasti suoraan runkoon. Lauteiden tukipuun ja eristekerroksen väliset saumat vaahdotetaan saumavaahdolla ja vahvistetaan alumiiniteipillä. Saunan paneelin alapuolelle tuleva seinän laatoitus kiinnitetään suoraan saunasadun pintaan. Ennen työn aloittamista laatoituksen yläreunan korkeus mitataan, saunasadun pinnasta poistetaan alumiinipaperi ja pintaan levitetään vesieriste. Mikäli saunasatu on asennettu ohjeiden mukaisesti kooditeksti saunatilaan päin, alumiinipaperi lähtee eristelevyn pinnasta pois helposti vetämällä. Veden eriste
levitetään saunasadun pintaan noudattamalla veden eristyksen valmistajan ohjeita. Varsinaisen veden eristyksen tulisi suorittaa VTT-sertifikaatin omaava asentaja. Veden eristyksen jälkeen seinälinjan alaosa laatoitetaan normaalisti. Seinän panelointia varten seinään kiinnitetään paneelin asennusrimat. Rimat kiinnitetään saunasadun päälle mekaanisesti taustalla olevaan runkoon. Mikäli seinärakenteena on puurunko, kiinnittämiseen riittävät yleisimmät puuruuvit. Muissa tapauksissa kiinnikkeet valitaan seinärungon materiaalin mukaan, aivan kuin varsinaisen eristelevyn kiinnityksessäkin. Saunan panelointi toteutetaan normaalin tapaan. Saunasatu voidaan asentaa myös kiukaan taakse samalla tavoin kuin seinän paneeliverhous. Tällöin kiuasvalmistajan asettamia vaatimuksia kiukaan suojaetäisyyksistä ympäröiviin rakenteisiin tulee kuitenkin ehdottomasti noudattaa. Saunasadun asentamisen jälkeen on aika nauttia hyvin eristetystä saunasta.